suuri YouTube-kokkisota. Tervetuloa tähän Chef War-jakso kutosen pariin. Nyt onkin mielenkiintoinen jakso tiedossa siellä. Meitä on 5 kokkia nytten kisaamassa tässä kisassa. Yksi on henkilökohtaisten juttujen takia joutunut jäämään pois, eli Naverosport ei ole mukana nytten tässä kisassa, mutta ei anneta sen häiritä meidän toimintaa. Eli tehdään hyvää ruokaa, hyvällä tatsilla, suurella sydämellä, eikö niin? Tällä kertaa raaka-aineet on valinnut Rauski, ja yhtenä raaka-aineena siellä oli ohra suurimot. Ja ohrasta minun mielestä tulee erinomaista niin lisukeohraa ruoan oheen, kuin myös sitten ohrapuuro. Ai että tässä aamutuimaan on nyt ihan vesikielellä, kun oottelen, että pääsen maistamaan tuota ohrapuuroa. Tämä on haudutettu, 8 tuntia haudutettu puuro. Tämä voi tehdä sillä tavalla, että laittaa 100-asteiseen uuniin, niin kuin minä tein. Desi ohrajauhoja tai ohraryynejä ja 0,5 litraa maitoa on suurin piirtein se suhde. Suolaa ja voita siihen mukaan ja 100-asteinen uuni ja 8 tuntia kannellisessa, ehdottomasti kannellisessa astiassa. Muuten kuivaa, jos ei ole kantta siinä. Ja toinen tapa valmistaa on tehdä se nopeammin. Eli parissa tunnissa valmistuu ohrapuuro. Sama määrä, ehkä pikkusen enempi maitoa. Tai no, riippuu siitä, minkälaista haluaa. Haluatko tämmöistä vähän jäykempää, niin kuin tämä on, tai sitten löysempää. Itse voi sen maitomäärän siinä valita. Mutta 175 astetta ja 2 tuntia. Siinä tulee mukavasti. Kannattaa välillä katsoa tuo koostumus, että tulee just semmoinen kuin itse haluaa. Maistetaan. Vilkaistaan tässä, miten se tuo puuro valmistuu. Eli tuossa on noin desi noita ohrasuurimoita ja 0,5 litraa täysi maitoa. Ja nyt käy sitten melkein mikä maito tahansa tai sitten näitä kaurajuomia. Suolaa mauni mukaan. Itse tykkään aika suolaisesta ja voitahan siihen pitää laittaa sitten. Se antaa sen viimeisen silauksen tuolle puurolle. Kansi kiinni, eli kannellinen astia pitää ehdottomasti olla. 100-asteinen uuni ja uunissa saa olla sitten oikeasti sen 8 tuntia tuon puuron. Ja mulla se oli yön yli ja aamulla on herkullinen puuro valmista. Ai että tuo on tuo haudutettu ohrapuuro, niin se on yksi parhaita puuroja, mitä maa päällään kantaa. Kannattaa kokeilla. Ai että tämä ei vaadi mitään muuta kuin sitten voi silmän tuohon keskelle. Niin. Tässä on kuituja ja tässä on ravintoarvoa kyllä ihan niin, että pitkälle jaksaa tällä aamupalalla. Siihen mukaan sitten tuore mehu saadaan C-vitamiinitkin mukaan. Näin on polkaistu käyntiin tämä 6. jakso nytten minun osalta. Ruvetaan kahtelemaan, mitä kaikkea minä olen päiväaikaa saanut aikaan tässä. Eli tässä nyt tulee tavallaan semmoinen koko päivän kattaus, aamupala, lounas. Ja iltaan sitten vähän tuommoista iltapalasta. Näin.
Tervetuloa mukaan tämän jakson pariin. No niin, sitten kun on tehty semmoinen mukava talvinen päiväretki tuonne luontoon, niin onpas mukava ottaa munakas. Tähän munakkaaseen mulla tuli nytten tuota sitä herkkusientä, sipulia, keltaista paprikaa ja sitten laitoin vielä tuommoista kevyttä, oikein kevyttä. Tämä on itse asiassa kalkkunaa, kalkkunafilettä. Sitä siihen paistelin oikein kunnolla rapsakaksi nuo sipulit ja sienet, niin ne on mukavempia sitten syyvä, kivempi purutuntuma. Joo, tämä on kyllä siis aivan huippuhyvää tällaisessa ulkoilun jälkeen pistää vaikka munakas sitten tulemaan. No ensinnäkin tosi nopea tehdä, helppo. Sitä mitä kaapista löytyy, niin voi laittaa tuohon munakkaaseen ja se on sitten siinä. Katsotaanpas vielä, millä tavalla se oikeasti valmistuu. Munakkaaseen otetaan sieltä kaapista, mitä on. Mulla on nyt herkkusientä, sipulia ja paprikkaa tässä. Siihen käy melkein mikä tahansa tuohon munakkaaseen. Ja öljyä ja voita pannulle. Mulla nyt panno on kohtalaisen lämmin, kun haluan semmoisen rapsakan paistopinnan noihin lähinnä sieniin. Ja miksei sipulinkin, että se tulee niin kuin paistettu eikä keitetty. Kermaa pistin pikkusen, 3 munaa ja sinne vähän kermaa ja mustapippuria rouhettuna ja vähän merisuolaa. Ja sitten nämä heitetään tänne paistettujen sekaan. Antaa nyt levy jo huomattavasti pienemmälle, vähän juustoa ja tomaattia pinnalle ja persiljaa löytyy myöskin kaapista ja siinäpä se onkin sitten valmis annos. Nam nam. Kyllä täytyy sanoa, että tämä vie kielen mennessä. Kunhan ei nyt kokonaan veistä ainakin palautta sitten jossain vaiheessa, mutta joo. Nyt on aamiaiset syöty ja ulkoiltu. Tässä voi ruveta sitten miettimään ihan lounasta tai päivällistä, niin pitää tässä siirtyä sitten maksan kimppuun. Siellä tulee sitten monennäköistä hyvää lautaselle taas seuraavalle kattaukselle. Jee! Pysyhän mukana. Sittenpä päästäänkin pääruuan kimppuun. Hehehe. Tässä on nytten käytettynä maksaa. Sitten on käytettynä punajuurta. Sitten on käytettynä kukkakaalia. Eli kukkakaaligratiini. Tuosta punajuuresta sitten tämmöinen punajuurilettu, lätty, pihvi. Millä nimellä tuo nyt haluaa sanoa? Ja maksapihvit kermassa haudutettuna sipulin kerran. Katsotaan näiden valmistus, että miten se tämä tapahtuu. Tässä olikin monta eri juttua nyt. Punajuuret pitää keittää ensin kypsiksi ja keitin siinä perunan myöskin samalla. Sitten ne jäähytetään, kuoritaan ja raastetaan, eli tehdään raastetta. Raastan tuon perunan myöskin sinne sekkaan. Sitten ei kun astiaan vaan johonkin. Yksi kananmuna, vähän suolaa, mustapippuria purkista tai tuommoista, mikä tuo nyt on,
mustapippurijuttuja, sitten jauhoja ja farinisokeria, tai mulla oli ruokosokeria ja pieni tilkka konjakkia. Sekoitetaan hyvin tuo tahna ja antaa pikkusen aikaa levätä. Sitten mennään näiden kukkakaalien kimppuun, eli ne höyrystetään. Mulla nyt ei höyrykattilaa ole, mutta tilkkavettä tuonne kattilan pohjalle vähän suolaa päälle. Ja kannen alla siinä antaa parikymmentä minuuttia kiehua. Ja tehdään juustoraaste siinä välissä. Mulla oli nyt kahta juustoa, vähän semmoinen kermasempi ja kovempi. Laitetaan uuniastiaan valkopippuria ja suolaa. Nokareet voita siihen päälle ja sitten nuo juustot siihen kuorruttamaan tuo. Ja tilkkanen kerma, sitä ei tarvitse hirveästi tuota kermaa laittaa tähän satsiin. 175 astetta ja reilu puoli tuntia. Maksa leikellään palasiksi. Kalvot tietysti otetaan pois ensin maksasta. Maksan maustan ihan pelkästään valkopippurilla ja suolalla. Eli se on se minun perusmaksamauste. Sitten lähdetään pannulle laittelee, eli öljyä pannulle ja nokarevoita. Paistapa melkein mitä tahansa, niin se on samat aineet sitten mulla, että öljyä ja voita. Ja tästä punajuuresta tehdään tuommoisia pihvejä ja laitetaan nuo maksapalat paistumaan toiselle pannulle. Ja saa olla ihan semmoinen kohtuullinen lämpö, että ei keitetä, vaan paistetaan. Pihvit molemmilta puolilta rapsakoiksi. Ja tuossa nyt samalla tulee sitten sipulitkin tuossa punajuuripannulla. Mulla maksan sekkaan kerma kansi päälle ja antaa hautua jonkun aikaa, niin hyvä tulee. Nam nam. Otetaan se ensipuraisu maksasta. Ai että mie tykkään maksasta. Mie suorastaan rakastan sitä. Se on niin hyvä ja pehmeä makuinen liha, että oksat pois. Mutta tää oli semmonen vanhan kansan resepti, mihin tuli konjakit ja kaikki. Muskottipähkinä olisi kuulunut vielä tuohon. Sitä mulla ei löytynyt, niin tämä jännittää nyt ihan hihtelee, että miten punajuuri toimii tällaisessa. Toimiihan se, miksipä ei toimisi. Kuka keitetyn paistaa, se makian maistaa, eli näähän keitettiin ensin kypsäksi asti ja kukkakaaligratiini sitten kahdella juustolla. Ai että se on hyvää. Se on kyllä nyt Rauski valitti semmoset ainekset, mistä minä ainakin tykkään ihan hirveästi. Ihan jännityksellä oottelee sitten sitäkin, että mitä kaikkea on kokkiveljet saaneet aikaan näistä raaka-aineista. Taas nyt tuommoinen satsi vähän puolukkaa myöskin sekkaan. Niin. Erinomaisen hyvä maksa kyllä. Kerta kaikkiaan. Hei, sen pitemmittä puheitta nyt illalla sitten teen iltapalaksi vielä viimeisestä ainesosasta jutskaa. Se kannattaa vielä kahtoa tässä ennen kuin sitten mennään nukkumaan. Mutta hei, kiitoksia nyt tähän asti. Jatketaan ihan pian.
päivä alkaa olla pulkassa tässä. Mutta vielä tämmöinen iltasmoothie. Tämä pitää hyvät yöunet päällänsä, niin tämmöistä suosittelen illas. Katsotaanpa, mitä kaikkea siihen tuli. Smoothieeseen laitoin nytten mansikoita, mitä piti olla tässä kisassa. Ja turkkilaista jogurttia, tuo on erittäin hyvää maustamatonta jogurttia. Sitten vähän appelsiinimehua, lusikallinen sokeria ja sauvasekoittimella kaikki sekaisin, niin tulee semmoinen pehmeä, hyvä, hieno, upea juoma. Nämähän on helppoja. Näihin siis on laitettu melkein mitä tahansa, mitä sieltä kaapista löytyy, kunhan ei ole lihatuotteita. Eli marjat, hedelmät, miksei vihanneksetkin, juureksia en laittaisi, mutta kannattaa kokeilla erilaisia. Ai, aivan ihana mansikkainen maku. Mansikat on nyt parhaimmillaan. No joo. Tällainen kattaus oli nyt tällä kertaa Jonetsilla. Ja äänestys on käynnissä. Ja se on 2 viikkoa tästä päivästä. Eli 2 sunnuntaita eteenpäin. Kello 18 loppuu äänestys. Ei ole nyt kalenteria mulla tässä, että näkisin, mitä ne päivät on, mutta alalla on video alapuolella on infoa, siellä on äänestyslinkit ja muut. Ja muistakaa, nyt äänestyksessä 2 lähtee Kaisun grillimausten tuotepaketti ja 1 aivan upea Fiskarsin veitsi. Voi että, himottaa itselläkin semmoinen veitsi, mutta minähän en pääse äänestämään. Mitäs mulla muuta? Eikä tässä sen ihmeempiä, että hörpätään tämä. Lähdetään nukkumaan. En voi vielä ottaa vaatteita pois. Lähdetään nukkumaan tästä. Tämä on joutunut niin hampaanpesuja unille. Oikein hyvää yötä sinullekin. Tai enää sinä rupea nukkumaan. Käypäs katsomassa muiden videot. Ne linkit löytyy myöskin tietä videon alapuolelta. Ja näin. Kiitos kun jaksoit katsoa. Oikein mukavaa oli tehdä taas tämäkin Jeff Warren kisa. Ja mielestäni onnistuin aika hyvin. Mitä mieltä sinä olet asiasta? Sen näkee sitten 2 viikon päästä äänestystuloksesta, että miten tässä on pärjätty. Sen tiedän, että vastus on kova. Kiitti sulle ja moi! Chef War. Suuri YouTube-kokkisota.